kaikille! Tänään jatkuu kohti kuuluisuutta Let's Play, ja tänään ideana, mä en tiedä, mulla tuli äsken muuten joku ilmoitus, että hei, se TV-sarja, jossa esinyt huonoja uutisia, vitsi, suoriudut mainioisti, kaikki ihastuivat esitykseesi, sinä ja meistä tulee vielä kuuluisia. Yes, meistä tulee vielä kuuluisia, mutta nyt tää menee nukkuu, tai itse asiassa ennen kuin sä meet nukkuu, niin katsotaan, että oliks täällä jotain seuraavia keikkoja, koska mä haluan käydä mahdollisimman paljon noissa eri jutuissa. Eli Malvametsän, vitsi kun, kitaran soitto. Meidän pitää nyt kyllä alkaa soittaa kitaraa. Taso 3 kitaran soitossa, voi ei. Okei, me mennään tonne. Se alkaa keskiviikkona vasta. Voi vitsi. Okei, no me hyvin ehditään harjoitella meidän näyttelyjuttuja. Me ehditään tehdä täältä tätä. Sitten ehkä just niinku musiikkia, kaikkea. Joku muuten sanoi, että laita asetuksista vuodenajat pitemmäksi, niin ei tule koko ajan näitä juttuja. Joka on erittäin hyvä juttu. Mitä täällä on? Kauden ensimmäinen jakso. Oh my god, onks toi se... Onks tää se... Mä en tiedä, se missä me näyteltiin tyyli tai jotain, mä en tiedä. Kelotkaa, kun sitä voisi katsoa telkkarista. Tähän olisi siistiä, mutta joo. Vuoden ajat, eli laitetaan vaikka 14 päivää. Joo, kyllä. Lumivalinnat. Tässä voi valita, että jos ei vaikka pelkää ukkosta, niin voi ottaa pelkästään sen pois. Ja, no mä kyllä haluan silleen. Ota käyttöön lämpötilan vaikutus simeihin. Joku sanoi, että sun pitää ostaa termostaatti. Pitäisikö... Mä otan... Tai no ehkä mä jätän sen kuitenkin päällä, koska on se vähän huijaamista, että mä otan sen pois. Ostetaan termostaatti, koska muuten meidän sim jäätyy tänne. Meillä on 2 000. Termostaatti. Ei, mikä sen nimi on? Mä joudun nyt etsiä sen täältä, koska mä en muista, mikä sen nimi on. Ja Milo maukuu. Tässä. Eli se on termostaatti, okei. Mitä? Mitä? Laitetaan toi tolleen pieneksi. Toi on niinku takaovi itse asiassa. No ei se varmaan haittaa, se on tossa takaovella kuitenkin. Okei, toi on hyvä. Voitaisko me ostaa uusi telkkari? Koska toi telkkari on aika ruma. Voidaan ostaa uusi. Jos mä menen tänne. Oo, yes. Seinätelevisio. Mä en halua seinätelkkari. No niin, kattokaa kuinka kallis telkkari meillä on. Ai niin, unistan maksaa laskut. 416. Mitä? Okei, no Milo nyt riahuu. Mä pidän nyt tätä pikakelauksella. Mä hoidan tän mun simin ja katsotaan sitten, että mitä tehdään. Tuli mieleen, että me tarvitaan 600, että me saadaan toi meille toi kitara. Joten... Haa, meillä oli täällä jotain puskia. Joten mä yritän nyt myydä täältä jotain, että me saatais toi. Mutta mä nyt en ihan tiedä, että... Mitä tässä myis? Siis oikeesti toi... Milo riahuu ihan sikana. Joo. Niin. Mietin, että mitä tässä nyt sit myis. Periaatteessa ostin niinku kalliin telkkarin. Ja nyt mulle ei riitä mihinkään. 300. Ei hitsi. Mistä mä nyt saan rahaa? Niinku nopeesti. 120. En mä voi... Kattokaa, kuin pimeveen kämppä on. En mä voi myydä lamppuja. Entä jos tosta myy yhden tason? Tosta myy toisen tason? Melkein riittää. Vielä yksi taso. Me pienennetään meidän keittiö. Me voidaan ostaa nyt sit lisää jossain vaiheessa, koska me tarvitaan nyt siis kitara meille. Mä olisin halunnut jonkun hienon kitaran, mutta joudumme nyt tyytyä tämmöiseen. Eli laitetaan tuohon meidän kitara. No niin, nytten tää siis tää tarvitsi siis hupia, mutta mä en ole ihan varma, mistä saaks kitaran soitosta hupia. Mä en ole ihan varma, mutta sä voit tulla sit harjoittelemaan suihkun jälkeen. Saadaan ehkä jotain niinku taitoja tehtyä. Katsotaanpas muuten, toi menee kohta. Pitäisikö meidän lisää muuten, lisää Simstagram-tarinaa? Joku sanoi, että osta semmonen striimaus drone, tai silleen, että osta drone ja striimaa sillä, niin sä saat seuraajia. Pitäis varmaan ostaa semmonenkin. Tässä on niin paljon kaikkea, mitä pystyy ostaa. Kattokaa oikeesti tätä meidän studioa, se meidän kitarakin voisi periaatteessa olla täällä, mutta mä en tiedä, mahtuuko se tuohon? Mahtuu. Nyt sä lisäät vessassa Instagramiin kuvan, kyllä. Ja nyt sä voit tulla harjoittelemaan tämän soittamista. Sikamagee kuva, meillä on 354 seuraajaa, joka on aika paljon. Mutta okei, nyt harjoitellaan kitaran soittoa.
Amalie voi harjo, eikö Amelie voi harjoitella? Anteeksi, mä sanon aina vain, jos Amalie. Mä olen pahoilla, niin mä yritän sanoa Amelie. No niin, kiva hei. Ei, siis meillä sit lähtee varmaan sähköt, koska ei me heitä saada rahaa ennen meidän keikkaamme, joten ei voi mitään. Pitäisikö meidän, no harjoitellaan nytte, pitäisikö meidän niinku silleen, tuossa tulee huppia, ihanaa. Mä pidän tätä pikakelauksella, katsotaan, että me saatais tähän 3. Mä en tiedä, onko tää nyt vähän tyhmää, että mä pidän pikakelaukselta tai tälleen. Hei, nyt me saatiin noita tekijänoikeusjuttuja, melkein riittää muuten tohon meidän laskun maksamiseen, koska eikö se ollut jotain 400 tai jotain. Mutta joo, siis mä haluaisin tässä jaksossa vielä päästä sinne koekuvauksiin ja silleen, niin kun, että mä pääsisin lävitte niistä koekuvauksista ja me päästäis sinne keikalle. Mutta mä mietin, että pystyykö mä ottaa muit keikkoja. Okei, mulla voi periaatteessa olla vaan niin kun, yksi keikka, koeesiintyminen. Se on niin kun, huomenna. Hirveän kauan niin kun, noi välimatkat tai tuommoista. Olisi kiva, että ne tulisi silleen heti, että pääsis kuitenkin lounastreffeille. Oh my god. Mä en voi tulla, koska meillä on nyt parempaa tekemistä kuin miehet. Eli siis soitamme tässä kitaraa. Jotkut just sanoi, että joo, teet tossa semmonen, että sillä olisi vähän niinku se pyörittelisi monia, mutta sitten jotkut sanoi, että sillä voi tulla niinku huono julkisuuskuva. Mä veikkaan, että Simsissä ei oikein se ei niinku vaikuta mitenkään siihen niinku julkisuuskuvaan, joten voisi kyllä ehkä testaa silleen, että niinku, et flirtailisi just kaikille, mutta oikeasti ei seurustelisikaan kenenkään kanssa tai jotain. Mun mielestä se olisi ihan niinku kiva pieni lisä tähän. No niin, nyt menee uudestaan sinne, niin et sä mene poliittiset Sim-kanavaa. Poliittista kanavaa meidät kattoo. Sä meit nyt treenaamaan kitaran soittaa. Se on ihan kohta 3. Okei, ei tässä kyllä edes kestä kauan. Mikä niinku, miten mä saan kätevyyttä? Niin mä voin niinku ostaa kirjahyllyn ja lukea kirjoja. Toikin vois muuten olla hyvä. Et mä niinku, siis koska tää on oikeesti siis monitaituri. Tää on varmaan niinku, duunaatko meille lisää? Oi. Okei. Abort mission, tai julkaise, kun simit itkevät. Eikö toi oo siellä? Hei, julkaise toi biisi. Mut siis, niinku, mä en tiedä, mun simille ei koskaan varmaan ollut näin montaa taitoa silleen kehitettynä. Mä oon niinku oikeesti kehittänyt näitä kaikkia. Noniin. Nyt se lähetti sen sinne. Levyyhtiö ilahtuu. Hyvä. Mä ajattelin, että me voitais myös harjoitellaan puheenpitämistä, koska meillä tulee ihan just 4 level tästä. Oikeesti tää simi tulee olemaan niinku hyvä kaikessa. Siis tää on mun mielestä ihan kivaa silleen, että ei ole vaan, että tekis vaan jotain yhtä työtä tai niinku, että vaan tekis sen näyttelyjuttuja. Et on ihan kiva, että mä voin tätä mediatuotantoa myös tehdä. Mut okei, nyt sä oot itse varma. Nyt sä voit tulla uudestaan soittelemaan tätä kitaraa, koska se on ihan just täynnä. Mikä, onks näissä kaikissa tasoissa muuten 10 vai 9 maksimi, kun mä en muista. Mä en ole varma. Meidän näytteleminenkin on muuten. Me voitais harjoitella näyttelemistä myös ton jälkeen, koska toikin on melkein just täynnä. Noniin, toi on täynnä, ei tarvi enempää tehdä Tasso 3. Tää on oikeesti siis, mä en vaan niin kun käsitä, kuinka kiva tämä lisäosa on. Tykkään tästä erittäin paljon. Pitäisikö meidän laittaa, ai niin joku sanoi, että laita ne automaattiset valot. Automaattiset valot, kaikki valot. Mut mä en tiedä, mua ehkä vähän häiritsee, jos niinku täällä on niinku pimeetä, joten ehkä mä vaan laitan kaikki valot päälle, koska ei se silleen niinku, tai itse laitetaan automaattiset valot tämä huone, koska toi ei haittaa, jos toi on pimeä, mutta mua häiritsee tosi paljon, jos niinku nämä kaikki huoneet on ihan pimeitä. Mut okei. No niin, katsotaanpas. Sulla näkyy nälkäkin. Missä tossa on? Toi on ihan kohta kehitettynä. Syö pikaateria. Oikeesti sitä tyyppi syö koko ajan pikaateria. Ehkä me kokataan nyt niinku. Kokataan meille hedelmäsalaattia. Miksi on noin halpa? Tai niinku alennuksessa. No niin. Nytten. Ihan justiinsa pääset. Okei, nytten. Sä voit mennä syömään. Amelie on avannut kunkarin pelin, joka auttaa häntä kehittämään näyttelijän taitoaan rutkasti tavallista nopeammin. Okei, siistii. Ai niin, täällä on ihan sikana näitä. Täällä on mun laskut tän tavaran luettelossa. Pitäisikö meidän laittaa näin julkiseen nimmarit seinälle? Eikö se olisi ihan siistii? Laitetaan ne itse asiassa tänne puoleen. Tohon noin, wowde. Tossa joku ei niin julkis. Mä haluan siirtää noit muuten pikkasen. Laitetaanpas nytten tälleen. Vau. Wow.
Upeaa. Voiko näitä ihailla? Arvioi, myy keräilijälle. Paljon tästä saa? 50. Mä voisin vaan koko ajan mennä silleen, saaks mun nimmari, koko ajan vaan uusia. Noit voi ihailla noita. Tullaan ihailemaan tota, sit kun sä oot syönyt. Tai sitten varmaan syömisen kanssa. Hei, myydään meidän läksy, niin saadaan niistä eurot. Aseta maailmaa. Ai niin, mä voin varmaan soittaa näitä, niin kuin jos mä ostan radion. Voinko mä soittaa noita? Vai voinko mä soittaa? Tai ainakin tämän avulla voi soittaa noita biisejä. Soita. Missä tiskikoneni on? Joo, soitetaan tuota biisiä. Noniin. Hedelmäsalaatti on valmis. Hän näyttää iloiselta. Laitetaanpas toi nyt pois näkyvistä. Oh my god. Okei, noniin. Nyt kuunnellaan meidän tuottamaan biisiä. Toivottavasti tää alkaa... Tää vaan nauraa silleen. Facepalm. Eiks kuulostakin hyvältä? Joo. Tulee täällä hupia tästä? Ai, tää hupi on täynnä. Oho. Soita kappale. Kuuntele kappale. Tai otapa se pois. Tuota uusi kappale. Jouma. Hei, onks toi on uusi kai? Me voidaan nyt syödä ja tuottaa kappale. Mun musaa uskomatonta. Avelia kuuntelee tekemänsä kappaletta. Hämmästyy itsekin siitä, miten hyvä se on. Tämä on matkalippu maineeseen. Joo, ihan varmasti. Erittäin hyvä biisi. 5/5. Noniin. Laitappa se... Okei, tää laittaa se tonne pöydällekö? Noniin, hienosti. Ei olisi ollut hirveän pitkä matka kävellä ja laittaa se tonne keittiöhanaan, mutta joo. Okei, nyt kuunnellaan. Oho! Uusi ääniraita. Oho. Tää kuulostaa oikeesti hyvältä. Oikeesti kun sä teet musiikkia, sulla pitäisi olla toi headseti pääs koko ajan, mutta toi on tehty silleen, että me kuullaan myös. Juni, niin se kuuntelee noista kajareista. Tää on oikeesti hyvä. Siis tää on kehitystä. Hyvä Amelie. Hyvä, hyvä. Tää on erittäin hyvää musiikkia korville. Katsokaa niitä audiokäyriä. Sä et edes paina mitään, sä huijaat mua. Sä et edes tee tuota musiikkia itse. Kova musiikki. Okei, polta kappale. Laamaorkesteri. Hashtag treeni, hashtag kuntoilu, hashtag reipas lenkki. Hashtag hedelmäkori lenkillä. Voitais testaa laamaorkesteri. Hedelmäkori orkesteri. Voitais testaa tehdä silleen, että... Ai niin, tossa oli hashtag, siinä ei varmaan olisi sanolla väli. Joo, niin vois jokaisen biisiin sisällyttää hedelmäkorin. Mä koitan muistaa. Oh my god, joku sanoi, että mulla ei ole hedelmäkori tässä kämpäs. Siis mä niinku, hedelmäkori on se juttu ja sit mulla ei edes oo hedelmäkori täällä. Silleen niinku... Monta jaksoa tästä on. Ja nyt vasta joku sanoi, että mulla ei ole hedelmäkoria. Voi voi teitä, etteikö te varmaan aika moni on huomannut, että nyt sulla ei oo hedelmäkoria, mutta hei. Nyt se on siellä. Voiko se tulla ihailemaan tätä? Mitä? Kaikkia tommosia arvokkaita esineitä voi tulla ihailemaan. Ihaile uutta esinettä, mutta hedelmäkori ei voi ihailla. Hei, me ostamme kultainen hedelmäkori jossain vaiheessa. Eikö saanut kultaisen hedelmäkori jotenkin? Mä en muista. Mutta okei, hei, kello on ton verran. Hei, kohta meillä alkaa se koe-esiintyminen. Toivottavasti me nyt päästään sinne. Julkaise rytmiryhmän kautta. Eiku niin, mähän julkaisin periaatteessa... Eiku hetkone... Mä julkaisin silloin vaan tälleen biisin, mutta nyt mä julkaisin sen levyyhtiön kautta, niin ehkä ne on tyytyväisiä. Yo, hyvä, levyyhtiö ilahtuu. Hienoa. Ootko sä väsynyt? Et ole. Okei, sä menet siivoamaan sen lautasen. Hienoa. Hienoa. Sä voisit nytten pika-ateria syödä vaikka jogurttia ennen kuin lähdetään. Oi oi, Amelia, minusta tuntuu siltä, että sinusta tulee kyllä erittäin kuuluisa. Oikeastaan meidän goal on tässä Let's Play saada Amelie ihan niin kuin parhaimmaksi kuuluisaksi. Parhaimmaksi kuuluisaksi. Joo, siis niin kuin kuuluisammaksi tässä jaksossa. Tai tässä, ei tässä jaksossa, herrijees, tässä tulisi vähän kiire. Mut joo, vitsi kun pitää katsoa kelloa, kun mun on pakko oikeesti pikakelaa, koska siis mun lähtee bussi, kun mä menen mun kaverin kanssa ulos, niin, tai niinku shoppailee, tai hän haluaa shoppailla. Katsele kanavaa muuten, voiks mä katsoa? Katso sääennuste. Oh my god. Mä en oo kattonut tämmöstä koskaan.
Mut niin mä haluaisin pikakelailla, että mä päästäis vielä sinne näyttelyjuttuun mukaan, koska mä haluan, että joka jaksossa tapahtuu jotain uutta, joten mä haluan sinne. Okei, kertooks tää nyt, että lumimyrskyjä? Siisti. Ai niin vitsi, kun pitää pikakelauksella, niin ei näe kunnolla. Onks täällä siis nyt lunta? Ei täällä ole lunta. Nyt on kai luvattu lumisadetta tai jotain. Tämä ei kyllä mikään... Mitä? Mikä on tämä? Okei, aurinkoista. Mistä se äsken oli niinku vettä? Eiku siis lunta? Okei, kiva. Okei, kiva. Okei, sammuta se. Sä voisit tulla vaikka... Meillä on nyt aikaa tässä. Soita kappale blues. Hampparihukassa. Hampparihukassa. Mikä biisi on hän? Okei. Nyt olisi muuten paha asua siellä kaupungissa, koska kun mä tekisin musiikkia, soittaisin kitaraa, niin varmaan oikeasti naapurit vaan huutaisi, että ohiljaa tai jotain. Joku sanoi, että milloin sä ostat sen kissa, niin mä en välttis ihan vielä halua sitä, koska mä haluan keskittyä nyt tähän niin kuin Amelien kuuluisuuteen, niin jos mä nyt ostaisin jo kissan, niin sit se olisi aika paljon yksin täällä, ja sit se vaan kuolisi ilman, että me ollaan oltu sen kanssa silleen. Joten laula laulu. Silta vanhus. Sä et lauleskella. Kyllä. Noniin, hän lauloi. Ei hirveästi tykännyt tosta laulamisesta. Pitäisikö meidän... lisätään Simstagram-tarinaan jotain. Jutellaan. Katsotaan, jos toi Tuukka vaikka vastaisi meille. Musta tuntuu, että se nukkuu vielä. Se ei nuku! Ihanaa, nyt me saadaan seuraa tosta. Mut joo, meillä alkaa kohta se koe-esiintyminen. Toivottavasti me saatais se läpi, koska sit jos me ei päästä sit läpi, niin sit niinku kestää oikeesti tosi kauan, että me päästään jonnekin mukaan. Mutta toivotaan parasta, pidetään Amelia ja sulle peukkuja. Nyt sä katsot jotain. Mitä sä katsot? Massamurha kuutamolla 3. Noniin, koe-esiintyminen alkaa tunnin kuluttua. Nyt sä voisit olla silleen niinku, sä voisit vaikka torkkuu, please, peukut pystyy, avataan toi tosta valmiiksi. Meillä lähti sähköt. Se pietääntyy päivä päivältä kauemmas fyysisestä maailmasta, jotta hän ei painoisi kokonaan uhallaan, hänen perheensä ystävien piti käydä lepopaikalla. Kiva. Kuulin, että Olkkarissa on nähty, mä en halua tulla sinne. Mä en enää pelaa kissat koirat let's playtään, niin vähän silleen niinku... Mitä sä tuut tekemään? Ihailee, okei. Mut joo, mä en tiedä, mun periaatteessa pitäisi käydä Sepin haudalla, että se ei niinku katoa kuitenkaan, mutta en mä tiedä. Mä en luultavasti tuu jatkaa Kissat ja koirat Let's Playtä enää, koska se oli niinku vikajakso, mutta voidaan me tällä tyypillä tyyliin käydä siellä haudalla ehkä, mutta en mä tiedä, onko se niin niinku... Se ei periaatteessa kuulu tähän Let's Playhin, niin se mun mielestä sille ei ole niin väliin. Vaikka nyt yhteys fyysiseen maailmaan katoaisikin, koska niin... Mutta no, toivotaan nyt parasta. Jes, saatiinko me se? Alkaa torstaina. No niin, nyt me sitten odotetaan torstaita. Olimme näköjään oikeassa, suoriudut hienosti. Kun pääsi on täysin peitossa, Amelia, sinä olet seuraavan ketu Malva metsän outuksissa. Okei. Kiitä kitaraan. Okei, eli harjoittele. Ja jatka saman malliin, voisimme ehkä ottaa riskiä lähettää sinut muutaman koe-esiintymiseen, jossa kasvot ovat näkyvissä. Cool. Okei, tää on siistii. Niin meillä lähti ne sähköt. Me voidaan nyt maksaa ne sähköt. Peruuta keikka. Varaa julkima puhdistus. Mitä? Pyyhkäise pois kaikki julkisuusedut ja Amelia saa julkisuuspisteet takaisin. Kiva, että on tommonenkin. Että jos mä niinku kyllästyn noihin etuihin, mitä mulla on, niin sit mä voin niinku uudestaan. Okei, no niin, nyt harjoitellaan uudestaan. Tutki leikkisyyttä. Tule leikkiseksi ja käyttäydy hauskasti. Eikö se ollut silleen... tutki leikkisyyttä. Sä oot jo leikkisä, okei. Käyttäydy hauskasti. Pystyt sä ite käyttäytyy hauskasti? Pitäis mun kutsua tänne joku? No, kutsutaan vaikka lähetään leikkisä tekstari. Me pystytään tehdä näitä. Lähetetään tolle. Toi oli meidän ohjaaja kai. Mä nyt pidän tätä pikakelauksella. Toi on tehty. Nytten lähetät sen leikkisen tekstarin. Ja mitä tää lukee? Sisäinen lapsi löytyy. Amelia tunkeutuu syvälle leikkisyyden ytimeen. Okei. Käyttäydy hauskasti. Tuolla on hauskaa. Mennään pitämään hauskaa. Puisto. Okei. Mä tuun pitämään hauskaa.
matkustaminen ei onnistu, koska sosiaalinen... Siis mihin kaupunkiin? Tuliks mä... Missä mä oon? Mihin ihmeeseen mä tulin? Okei, kiva. Siis oikeesti siis, mitä sä meet tekee? Sä tulit tän tyypin kaa tänne, hengailuhetki. Hauska. Anna hassu lahja. Sun täytyy nyt olla tän kaa, koska siis sä tulit tänne hengailuun. Hengailua kaverin kanssa. Mä en kyllä ole ihan varma, oliks tää se ohjaaja. Kalastele kehuja. Anna mulle kehuja. Oi, romanttinen, kun hauska. Kerro kop-kop-vitsi. Hauska. Esitä imitaatio. Näitä on oikeastaan aika helppo tehdä. Kukas mies tuolla on? Hyvin leikkisä. Miks tää ei sit voi mennä tonne? Vain kun lapsi on leikkiä. Siellä ei ole lapsia leikkimässä, mä voin mennä leikkiin. Pyöritä silmiä hassusti ja kiusoittele ilkikuristi. Onks toi jotain... Mä en tiedä, onks toi jotain flirttijuttu, ei se kai. Vai onko? Mä en tiedä. Okei, me saatiin toi tehty. Nois. Nyt periaatteessa meidän ei tarvi olla täällä. Positiivisuus haaste on nyt. Okei, eli nyt me ollaan saatu toi tehtyä, niin ollaanko me siis, missä me ollaan? Siis me ollaan täällä, okei, kimppapuuhapaikassa kai. Okei, mennään takaisin tänne. Miksi toi halusi hengata täällä, kun täällä olisi ollut omia puistoja? Me vaan mentiin ainakin talven luokse. Pitäisikö meidän nyt niinku, mitä me voidaan tehdä? Mennään tonne jonnekin olkkarijuttuun. Mä en tiedä, mulla on yksi tähti vaan, että pääseekö mä tonne sisälle. Toivottavasti, mutta mä pystyn kai muuttamaan niitä asetuksia, että sinne pääsee yksi tähtisetkin sisälle. Okei, nytten. Asut, vaihda asua, laita vaikka toi asu päälle. Aseta julkisuus yhden tähden, toi on ollut kolmen tähden julkisuus. Voinko mä vaan kävellä tänne? Okei, mä voin vaan kävellä tänne. Tää ei se oo mikään julkis, oh my god, missäs me nyt ollaan? Siis tää on oikeesti kolmen tähden mesta, mutta tänne oli kolmoistahdon julkisuus. Sinne päästi tän tänne. En mä mitään häiritse. Toi on silleen... Toivottavasti kukaan ei tuu kattoo. Toi oikeesti varmaan katkee kohta toi viulun juttu. Katsotaan, mikä sun taso tässä viulussa? Okei, se kehittyy noin hitaasti. Okei, ehkä sä lopetat toi vähän... Vähän kyllä niinku ärsyttävän kuulosta. Okei, yläkerta. Mitä täällä yläkerrassa on? Eli yläkerrassa on tämmöinen longe juttu. Täällä on hienoja tauluja. Okei, tämmönen. Sä voit tulla tänne istuskelemaan. Sitten täältä pääsee ulos. Onks täällä joku vessa? Eiku parveke? Cool. Tää on kyllä tosi hienon näköinen. Tossa on limusiinikin tossa. Hei, tää on tää tyyppi. Hei, yritetään... yritetään ottaa, tiettekö te, lisää noita nimikirjoituksia. Oh, tää on julkis, tää on julkis. Pyydä halausta. Mä haluan siis lisää niitä kaikkia kuvia. Tääkin on iso nimi. Pyydä selfieä. Vai kumpi se on, selfie vai nimikirjoitus? Älä! Hirveä tyyppi. Yritä esittäytyä. Älä huuda tolleen. Toi on ehkä rasittavaa varmaan ton mielestä. Vitsi. Se ei mennyt hyvin. Pyydän nimikirjoitusta. Please, anna nimmari. Anna please nimmari. Please. Anna nimmari. Antaaksä mulle nimmari? Yes. Hyvä. Anna nimmari, poika. Jee. Se antoi nimmari meille. Katsotaan, tuleeko toi tänne niinku semmosena. Okei, hyvä. Se tuli just tämmösenä. Angie! Hei, nyt! Lisää Instagram-tarinaa, koska nytten meidän kannattaa lisätä tarinaa tosta kuvaa. Eikö se ottaa itsestänsä kuvaa varmaan? Ottaako se itsestänsä vai tosta? Mä en ole ihan varma. Okei. Toi on paparazzi. Täydellinen kuva tälle päivälle, okei. Aina saa vaan 12 uutta seuraajaa. Onko täällä ketään muita julkiksi? Täällä on vaan nää. Lukiks tässä keet, että toi on funny? Funny? Niin. Eikö niin, mä sekoitin se tohon tyyppiin. Todesta otettava julkis, esittäydy ystävällisesti. Voiks näinenkaan... Hei, pyydä nimikirjoitusta.
pyydetään tältä nimmaria. Mä haluan nyt saada seinällä noiden kaikkien noita nimikirjoituksia, koska se olisi varmaan ihan siistiä. Mut hetkonen, paljon kelloa. Itse. Harjoittele näyttelemistä. Haluatko harjoitella mukaan näyttelemistä? Pikku julkis, pyydän nimikirjoitusta. Hei, pyydetään nyt tolta. Hei, please, voiko mä saada sulta nimmarin? Apua täällä alkaa. Miksi ne ei halua antaa nimmareita? Okei, no tää on tämmönen julkisten rentoutumispaikka, niin ne ei varmaan halua täällä ihan antaa noit nimmareita. Me voitais tota pikakellata siihen, että me päästään sinne työpaikalle tai sinne. Milloin se oli nytte? Se on torstaina 12, okei. Mä en tiedä, me voitais periaatteessa... Onks täällä sänkyy? No mennään torkkumaan. Ai niinku tää ei tuu pikakelauksella. Okei, mennään kotiin nukkumaan. Laitetaan, että tää menee suihkun kautta nukkumaan, koska meillä tulee kiire muuten. Ja nyt mä skippaan teille suoraan siihen, että me lähdetään sinne paikkaan. Okei, eli nyt siirretään taas veppi toiseen suuntaan, kyllä. Ja täällä on nyt valmistele hiukset juoruille jonkun kanssa. Oh my god! Okei, mennään. Eikä, laitetaan meidän hiukset eka, koska siis tää on mielenkiintoista. Katsotaan, mitä tässä tulee tapahtuu, koska siis tuolla on jotain tommosia... jättikokoisia lavasteita. Mä silloin mietin, että mihin näitä tämmösiä tarvii, mutta siis okei. Nää on niinku tänne tarkoitettuja. Mä voin katsella noita. Okei. Tää on siistiä. Mitäs näissä? Mä en näe edes vielä, mitä noissa lukee. Mielenkiintoista. Okei. Terve taas! Nyt voisitko auttaa minua? Minä tarvitsen minun hiukset esitystä varten. Kyllä. Hiukset ja meikin siis. Katsotaan, saadaankohan me joku... Tää aina laittaa aika silleen niin kuin normaalin tän meikin, mutta katsotaan. Tuleeko meille nyt jotain erilaista? Okei, okay. Eli mä en näe mitään eroa tyyliin, mutta okei. Okay. Okay. No niin, nyt tulee hiukset, pidetään vähän pikakelauksella. Sitten vielä föönataan, sitten mennään tonne rooliasupaikkaan tän jälkeen. Katsotaan juoruille kuvauspaikalla. Okei, täällä meni hiukset tälleenkin. Ihanaa, tän hiusväri ei muuttunut kerrankin. Okei, no ihan hienot hiukset. Nice, okei. Nytten menemme tänne. Tarvitsemme meidän rooliasumme. Harjoittelen näyttelemistä, sit mun täytyy juoruilla jonkunkaan. Apua! No niin, hei, voisitko laittaa mulle asun päällä, koska en itse osaa pukea. Tää on niin jännä, kun aina nää mittaa ja kaikkea niin kuin näitä tyyppejä, mutta tota... Ihan kuin ai, joka kerta pitäisi mitata. No niin, laita minulle asu päälle. Ei, mitä? Mitäs mulla oikeastaan ollut tämmöses? Miksi tälle laitettiin? Tälle laitettiin hiukset niinku kiinni. Nonni. Okei, täällä on joku tämmönen kana. Esittänyt ystävällisesti. Musta tuntuu, että tää on taustanäyttelijä, okei. Onks tää taustanäyttelijä? Moi! Mun pitää juorulla jonkun kaita. Mä ajattelin, että mä juorullisin sun kanssa. Eli juorulle työkavereista. Kaikki on tässä sun vieressä, ei siinä mitään. Ihan perus. Sitten mennään harjoittelemaan. Mitä mä voin mennä nyt harjoittelemaan tuolla näyttelemistä? Mä menen nyt tähän kyllä. Sori nyt nainen, mutta on mun vuoro. Lähden vetää. Oh my god. Joo. Ai niin, joku tyyppi sanoi mulle. Oh my god, joku sanoi ihan sikahyvä jutun. Eli... Jos tästä laittaa tavaraluettelon, oh my god, kattokaa, vähän ilmasta ruokaa, ai vähän, me voidaan laittaa nämä meidän jääkaappiin. Oh my god, joku sanoi just mulle, että se niinku, ai niin näitä voi myydä, ei voi myydä. Mut siis joku just sanoi, että se otti ihan sikana ruokaa. Mut 9 tuntia, jos me päästään, mä en tiedä, ei tässä meillä laittaa näitä jääkaappiin. Mä varmaan unohan laittaa näitä jääkaappiin, mutta tota, tänne se päivä näytyy siis koko ajan lisää ruokaa, joten tota, 5/5. Ole hauska kuvauspaikalla, okei, voit sä olla jollekin hauska. Minne se mies? Se on täällä. Lisää hauska, kerro hauska juttu. Ehkä ei nyt pitsailla työkaudesta. Kattokaa tota pikkukuvaa. Oh my god. Sulla on varmaan vähän kuuma tässä asussa. Mä just pöllin teidän kaikki ruuat, mutta toivottavasti teitä ei haittaa. No.
Ootko nyt hauska? Hauska? Aa, se sai sen tehtyä. Okei, eli seuraavaksi meillä luvat suorita ohjelma loppuun. Apua, missä meidän ohjaaja? Täällä on meidän ohjaaja, eli... Kerro ohjaajalle olevasi valmis. Jere just soitti mulle. Hän keskeytti minut. Mutta okei, nyt mennään esittelemään. Mennään näyttelemään siis. Voitko nyt niinku... Hei, älä juttele sen kanankaan. Minne meidän ohjaaja lähti? Okei. Selvä. Eli nytten kerro ohjaajalle olevasi valmis. Nyt syttyy nämä kaikki valot. Nyt se ohjaaja tuli takaisin. Lisää vaihtoehtoja. Niin sä meet just kertoa sille kai. Toivottavasti. Meepä sinne nyt. Voit sä mennä kertoa sille, että sä oot valmis? Oikeesti Amelie. Tuolla on saippua kuplia, mä en kestä. Hei, Amelie, mene tänne. Siis noin kuvaa tuolla jotain, mutta siis kun... Mä en nyt pysty kertoa sille. Mä nyt vaan juttelen tän kaa, koska siis... Tässä ei oo sitä vaihtoehtoa. No, laitetaan, että tää mun tyyppi käy vaikka vessassa. Tää niinku ehkä tää feilaa tää meidän juttu kokonaan, koska siis tässä ei oo enää sitä juttua. Nyt mä harjoittelen ohjaajan kanssa näyttelemistä. Puoli 7, 8, 9. Meillä on 2 tuntia aikaa. Mä en pysty nyt tehdä mitään. Siis me nyt feilattiin tää, koska siis tää ei nyt niinku, tää ei toimi. Tää ei oo kivaa, tää ei toimi. Mä en pysty jutella tonkaan. Okei, eli me ei saatu tätä tehtyä, koska mulla ei ole enää sitä kohtaa tossa. Se oli tossa vähän aikaa, se esittäyden juttu, ja sitten ei mennyt sanoa mitään, tuolla sitten oli valot, ja mä en niin kuin pysty enää tekemään mitään. Mä annan sulle hassun lahjan. Tähän ei tule sitä juttua uudestaan. Vaikka mä niin kuin nollaan ton... Niin se ei vaan tuu tähän. Okei. Eli siis purkissa Amelia on suorittanut kaikki kohtaukset. Mä en kyllä suorittanut mitään. Kuvausryhmä laittaa pillit pussiin ja kuvamateriaan lähdetään editoivaksi. Okei, siis mä sain 853. Ja okei, pysytään täällä tontilla. Olipa työpäivä. Amelia on taas kotona. Okei. Mut mä en siis onnistunut kyllä tekemään noista mitään. Voinko mä nyt niinku testaa näitä? Noit ei voi edes testaa. Vitsi kuin ärsyttävää. Eli ihan kohta saadaan kakkostähti meille. Mutta tää oli nyt tässä, että ei voi mitään. Tää oli nyt, että pieleen mennyt kohtaus, koska niinku, nyt ei ihan natsannu. Tässä on niin söpö juttu, mutta niinku, se meni nyt pieleen. Mutta toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Kertokaa ihmeessä, mitä haluaisitte, että tehtäisiin seuraavaksi. Nyt teppeistäkin tuli toi juttu. Toi ilmoitus. Mä mietin, että mä voisin ehkä niinku nyt jo laittaa meille valmiiksi. Tsekataan keikat. Eli me ollaan nyt täällä. Mutta katsotaan, että olisiko meillä nyt jotain keikkoja. Eli periaatteessa... Pitäisikö mun laittaa? Mä voisin laittaa tän uudestaan ja seuraava jakso sit aloitetaan sillä, että me ollaan täällä näyttelemässä. Että tää nyt vähän niinku floppas tämä näin, mutta ei se haittaa. Me nähdään ensi videossa. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Moi moi!